Professional Cast, episode number 9. Kuulen. Ja tänään meillähän on hyvä poppo kasassa. Meillä on Repesetä, Kankkasen Janne ja Toni Rämö, uusi hahmo näissä mun Original Castissa. Tervetuloa, Toni. Kiitos. Meillä on tapana täällä vaan käytännössä jauhaa paskaa ja pitää hyvä meininki yllä. Mutta miten teillä on viikko mennyt? Mitä nyt on ollut uusi vuosi alla? Rennellä on ollut varmaan mennyt erittäin vakavasti toi uusi vuosi. Hän näyttää edelleen palautumista. Se meni. Mä vapautan minkin hiljaisen, kun koira haukkuu, niin kertokaa joku muu vaikka ensin. Janne, mitäs Janne teki uuteen vuoteen? Me oltiin vaan herran uvan kanssa kotona ja saunottiin ja poreallasta ja siinähän se oli aika normi juttu. Me ei tehty juurikaan mitään, meillä tuli vieraita vaan pikkusen täällä ja syötiin paljon herkkuja ja ei kun mehän striimasin uutena vuoteen, mutta sen jälkeen. Streamin jälkeen me vaan todettiin chillin ja syötiin. Mites Tonilla? Nyt järjesti sanoa, että mulla se ei varmaan kauheasti normaali viikonlopusta muuttunut millään muotoa. Mä en edes muista, mitä mä tein. Todennäköisesti lueskelin ja olin kotona ja söin ja muuta. Mulla se ei oikeastaan vaikuttanut, kun koirakaan ei välitä mitään noista paukuista. Se vaan on niin kuin innoissaan, kun lätisee. Että niin ei se mulla oikeastaan tainnut olla oikeastaan millään muotoa normaali viikonlopusta vaihtunut. Joo. Reineella meininki siellä päällä, koirat hyppii. Posti ei se haittaa. Posti tuli, se koira katossa sekossa. Aina tulla vaan. Joo, niin ei mulla sitten uusi vuosi meni vähän juhlimisen merkeissä kyllä. Meni vähän vittu nyt hiljaa. Venätkään. Okei, Reineella oli juhlat. Onko teillä tapaan tehdä jotain uuden vuoden lupauksia? Tai jotain? Pidetään vaikka, että ei sanota sellaista perinteistä lupausta, mutta onko teillä joku sellainen, kun uusi vuosi tulee, ei uusi minä, tai joku semmoinen, että okei, tänä vuonna, mä yleensä aina asetan ainakin tavoitteen, jonkinnäköisen bisnes-tavoitteen tai body-tavoitteen tai joku tämmöisen, mutta onko teillä jotain, niin kuin, vaikuttaako teillä uusi vuosi ikinä, tai onko teillä ollut tapannut koskaan tehdä tällaisia lupauksia, tavoitteita tai jotain? No, niin kuin jos olisi aikaisemminkin varmaan puhuttu, että mä en muutenkaan ikinä oikein elämässä niin kuin mitään tavoitellut enkä unelmoinut mistään, niin se on silleen ollut vähän semmoinen, tässä oli 2 tuntia tai koira tosi ihan niin kuin hiljaa. Läppä Christopher vaan syliin, niin se on varmaan hiljaa sitten. Tänne nyt kusipää. Niin kuin joku uuden vuoden lupauksena. Mä tiedän, mä ajattelin, että mä aion jatkaan 2022 olemalla yhtä vitun awesome vittu boss lady, kun mä oon ollut viime vuonna. Boss lady? Ei, älä oleta mun sukupuolta. Ja aivan. Mäkin ajattelin, että mä en enää halua olla mies. Mä ajattelin, että olen delfiini tästä lähtien. Saisiko sekin passilla? No viikset voi johtaa vähän harhaan. En mä tiedä. Musta euroviisutkin voitettu. Ja niin, mä olin just sanomassa, että mä oon kyllä viettänyt pari yötä naisten kanssa, jolla on vähän samankaltaiset viikset. Se vähän riippuu, vähän mistä suunnassa sitten katsoo. Onko Jannella ollut ikinä mitään uuden vuoden juttuja? Tunnetko minkäännäköistä konkreettista juttua, että se uusi vuosi voisi olla jonkinnäköinen semmoinen niin kuin raja vaikka 2 jakson välillä? Tiedätkö, kun monella on maanantai on se uusi, aina 52 jaksoa tai tälleen, niin onko sulla ikinä ollut, että uusi vuosi voisi olla jonkinnäköinen semmoinen niin kuin, okei, leikkaus tähän väliin ja nyt uusi chapter? Ei mulla ei mulla... Niin siis ei mulla niin kuin ikinä ollut. Tuossa naureskelin sitä, kun sä kysyit, että silloin kun mä vielä sekoilin, niin se oli hyvin usein se, että ensi vuonna mä lopetan käyttämisen ja aloitan uuden elämän, mutta se ei ikinä oikein kantanut, että nykyään mä en kyllä lupaile enää mitään. Ja oikeastaan toi ajat ja pyhät ja kaikki on menettänyt vähän merkityksensä, että päivät on samanlaisia. Ei ne oikein. Joo, sama mulla aika lailla. Joulu on mulle tärkeä, joulu. Mutta... Niin, mutta tavallaan se, että sehän riippuu, että miten se ottaa, että jos siitä uudesta vuodesta myöskin, että jos sä ajattelet, että jos joku tämmöinen ajan rytmittäminen päiviin tai kuukausiin tai vuosiin, että jos sä saat sitten joku sen positiivisen motivaation, niin kuin, että okei, nyt ensi vuonna 2022 mä niin kuin,
opiskelen positiivisempia käyttäytymismalleja ja parannan elämääni, niin jos se onnistuu, niin mikä siinä silloin? Eihän se silloin niin kuin mitenkään huono asia ole. Et jotenkin turhaan musta niin kuin naureskellaan myöskin ihmiset, jotka tekee uuden vuoden lupauksia. Joo, totta kai niin uuden vuoden lupaukset aika usein pettää, mutta sanotaanko näin, että kun katsoo tämän vittu ihmisten touhuun, niin 99% jengin kaikista vittu puheista pettää muutenkin. Niin, shut the fuck up, niin kuin noin yleisesti ottaenkin kaikki niin kuin paskajauhat. Että ihan sama, minkä takia meillä on 7 päivää, minkä takia me ajatellaan viikko, niin kuin, että mistä vitusta se tulee? Tai että kuukausi on joku 30, niin kuin, eihän siinäkään ole mitään logiikkaa sinänsä. Muuta kuin se, että se on semmoinen ihmisen määrittelemä, jonkunlainen aikamäärä, että ensi viikolla alkaa dietti, ensi kuussa alkaa dietti. Ihan sama juttuhan se on. Jos sä saat sitä positiivista, niin why the fuck not? Joo, mä oon samaa mieltä siinä, että, toi, että jos sä oot positiivisessa jutun siitä, niin se on hienoa. Mm. Mutta vaihdetaan nopeasti, ihan nopeasti mä käyn tuossa kehorakennuksen puolelle ja sanoin sen, että se on ihan älytöntä, miksi ihmiset tekee treeniohjelman viikkokohtaiseksi. Sun keholla ei ole mitään käsitystä käsitteestä viikko. Sun lihakset ei ymmärrä käsitettä viikko. Viikko on ihmisen oma keksimä asia, joka koostuu 7 vuorokaudesta. Keho ymmärtää vuorokauden kyllä. Julianista kalenteria. Ei, nimenomaan. Se on ihan niin idioottimaisuutta, että nyt on maanantaina aina rintapäivä. Ainut juttu, milloin mä ymmärrän, milloin mä teen mun valmennettaville ja viikkokohtaisen ohjelman, on jos hänen arkinen elämä on viikkokohtainen. Joo. Esimerkiksi mulla on valmennettavia, jolloin joka toinen viikko hänellä on hänen lapset kylässä, että niin kuin lapsiviikko, hän ei pääse treenaamaan niin usein. Niin reenata vähän vähemmän, syödä vähän enemmän ja sitten kun on se lapsi vapaa viikko, niin silloin painetaan diettiä kovempaa ja vähän vähemmän kaloreita. Se niin kuin latausviikko, kevennysviikko ja tehoviikko vähän niin kuin. Tällaisessa tilanteessa kyllä. Silloin mutta joo. Mutta joo, toi on ihan fakta kyllä, että jos siitä saa positiivisen, niin mikä ettei. Ja mulle se ehkä toimii pikkusen sellaisen, että mä en asetan niin kuin vuoden mittaisia tavoitteita, että mä haluan nyt tänä vuonna vaikka rakentaa vähän lihasmassaa tai saada bisneksen tiettyyn pisteeseen ja näin. Niin tota. Mites Toni, onko sulla ikinä ollut mitään lupauksia? On varmaan onnistunut? Varmaan joskus on ollut, mutta ei mulla kyllä. Mulla on itse asiassa toi, mitä Janne sanoi, on aika pitkälle ihan sama. Että en mä, ei mulla oikein siihen ole sen kummaa. Joskus on ehkä ollut, mutta ei enää kyllä viime moneen vuoteen ollut sen kummempaa. Että se mitään muuta on, kun pyrkinyt joka päivä olemaan vähän parempi ihminen kuin ennen, eikä tässä muuten sen kummempaa. Että ei siihen uutta vuotta ole tarvinnut, eikä kesää, eikä juhannusta. Että sillä lailla se on lähinnä ollut, että viime aika monta vuotta jo. Toi on hienosti sanottuna, että ei sen tarvii uutta vuotta, että saa jonkun asian käyntiin, niin toi aika hyvä. No yleensä vähän, se on silloin, kun se menee tuohon, että tarvii olla uusi vuosi tai osin, se on vähän, että vittu mä aloitan ensi viikolla, mä aloitan ensi jouluna, mä aloitan ensi kesänä. Et silloin mä ymmärrän, jos siellä on joku konkreettinen syy, että sulla on vaikka jalka poikki ja se on kipsissä, että mä nyt aloitan jalkareeni, kun tää jalka on parantunut ja lääkäri sanoo, että se on johannuksena, mutta jos ei, kaikki 4 raajaa on kiinni ja pää, niin helvettiä, kun sitä tarvii sitä odotella niin kuin ikäisyyttä, niin, aloittaa silloin. Niin, vähän sama kuin mäkin, että mä aloitan nussimisen taas, kun tämä mun esinahka repeymä on palautunut, niin sitten mä aloitan taas nussimisen. Tässä on juuri hyvä esimerkki siitä, miten sun on konkreettinen tavoite. Unohtaa, otetaan nyt podcastista. Renni, jos sä puhut ihan paskaa, se esinahan repeyminen ja klamydia on 2 täysin eri asiaa. Ei, siis mä voin sanoa, että molemmat kokeneena, niin ei ole. Joo, piti just sanoa, että molemmat kokeneena, niin ei ole sama kyllä. No vittu, nyt kun mentiin tuon aiheeseen, niin mitä sun eksitauteet teille on ollut? Mulla on pelkästään kondyloma, se on ollut mun anaalissa, että se oli vähän kansallinen, mutta mulla ei mitään muuta ollut. Jalokivi, että se on sillähän kiva. No niin, kun pääsit tähän aiheeseen, niin katsotaan ulos. Pari kertaa. Klammari, ei muuta. Ei muuta. Mitä klammari lähtee pois? Ihan siis antibiooteilla. Joo. Citromaxi. Tai vastaavia. Onko Jannella ollut pahempia? Uskaltaanko sanoa? Ei muista. Se miettii, että koko saari, se on Pokemonit, että kerää koko sarja. Kyllä mä nyt veikkaisin, että hyvin pitkälti koko kirjoa jossain kohtaa ollut, mutta ei nyt mitään hyviä sentään. Mutta. Joo. No se pitää se kyllä. Mutta noinkin on semmoisia outo juttu, että joku saa niinku yhdestä kerrasta, tiedätkö, heti jonkun, tiedätkö, käy kerran jossain ja hei tulee. No mä nyt en niinku heikseleitä paukuta, mutta sanotaan, että mulla on ollut kyllä helvetin hyvät sägää niinku siihen niinku suhteeseen verrattuna, että mulla on vaan yksi ainut juttu ollut ikinä. Että vois kuvitella, että olisi tullut useampi. Mutta,
En tiedä, voi siinä olla myös joku semmoinen juttu, että jos se sun vehkeen mitta on niin lyhyt, niin se ei vaan saa sieltä. Se, ne taudit tulee niin paljon syvemmältä kuin 5 senttiä. Niin, no se voi olla joo. Sulla tietysti niin kuin, ainakin sitä se muijas valitteli, mutta entinen kollega tokas, että jos vehkeet on kunnossa, niin mikä ei tartu. Niin, se on kanssa. Niin, se on. Ja siis tietenkin, jos sä vaan puhalat pari kertaa sen jälkeen, se niin kuin... niin, ja niin, vähän niin pölyjä pyyhit sitä kädellä pois, niin eikö se ole aika lailla niin kuin... Otat semmoisen desinfiointipullo vaan, pss, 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 niin eikö sillä lähde kaikki noin? Joo, tuossa vedettiin heitetty läppää yhdelle kaverille, niin se on semmoinen... Niin, mulla on yksi semmoinen frendi, mikä on oikein bakteerikammonen ja... Se on Taimaassa ollut aina vuosikausia niin kuin semmoinen, että se on käsidesillä joka ruoan jälkeen ja ennen pessyt kädet ja koko ajan käsidesiä ja käy vaan samassa ravintolassa. Ja... Mutta sitten se käy huorissa siellä niin kuin, ja vetelee paljaalla. Kaveri kysyi siltä, että huljutteleeko sä sitä mulkkua aina sinoliämpärissä sen jälkeen vai miten se menee, että eikö toi vähän ristiriidassa toi homma? Että... Siis toi on mielisairas vittu. Joo. Death wish. Mutta toista, jos kädetkin on puhtaat, niin eikä sinä mitään. Mutta siinä nähdään, kuinka paljon paremmalta se ruoka tuntuu, kuin pillu tuntuu kuin ruoka. Että ruoka ei niin suuri juttu, eli minkä takia voi riskeerää. pillu on kun saa jo ohraat ihan sama, ja kaikki heitetään vaan tuohon syrjään eteen. Palataan ihan backiin vähän nopeasti äskeiseen aiheeseen. Puhuttiin tavoitteista ja saavuttamisesta. Mikä vittu siinä on, että toiset ihmiset ei saa elämässä ikinä mitään aikaiseksi? Kyllä me kaikki ollaan jotain saatu menestynyt jollain tapaa ja saanut jonkinnäköisen, että me ei olla sellaisia saatana löysäkulloja, jotka hakee vaan Kelasta fyrkkaa ja vittu makaa päivät pitkät ja valittaa, kun mitä ei tapahdu. Niin meillä on kaikilla jonkin verran kuitenkin semmoista tavoitetta ja saavutusta alla. Mikä siinä on, kun jotkut ei saa vittu mitään aikaa? Se on, mä luulen, että se on enemmän se on itsekuri kuin motivaatioasia joka tapauksessa. Kaikilla on kai se joku, mikä pistää ajamaan eteenpäin, että mutta kyllä mä niin kuin enemmän, että motivaatio, kaikki haluaa olla kaikkia asioita, mutta aika harva ihminen on valmis niin kuin maksaa siitä mitään hintaa. Ja se on enemmän itsekuriasia kuin motivaatio. Niin, ehkä just tavallaan toi, niin kuin, että kaikki voi saada niin kuin motivaation tai jonkun tiedätkö, niin kuin idean niin kuin tehdä jotain ja innostua asioista, mutta sitten se itsekuri on se, että sä niin kuin jaksat niin kuin jatkaa sen asian tekemistä, sit kun kyllä, se uutuuden viehätys ei innosta. Säkin nyt, niin kuin, Toni, niin kuin, ja varmasti, no, mä tiedän, onko nyt jengillä... Kuinka tuttu, niin kuin esimerkiksi kuinka tuttu sä oot niin kuin tämän podcastin kanssa, mutta säkin oot kuitenkin aika pitkään niin kuin touhullut kaikenlaisten kuntosalia ja muiden juttujen kanssa, jotka niin kuin tähän bodaushommaankin liittyy, niin sullakin varmasti sitä kokemus niin kuin näistä asioista on, että nimenomaan se semmoinen rutiinin omainen työntekeminenhän se on se tärkeä juttu lopulta, eikä pelkästään se, että sulla on vitun hyvä idea. Hyviä ideoitahan niin kuin tippuu jokaiselle niin kuin persereijästä jatkuvasti, mutta että sä niin se idean toteutat, niin olettaisin, että se on se nimenomaan se työn sitten se grindaamisen määrä. Sitähän se on. Janne. Joo, kyllä itsellä tuli mieleen vaan tuosta, että kun tuli elämän ensimmäiset 30 vuotta hyvin pitkälti elettyä silleen, että saavuttamisen taso oli sitä luokkaa, että mä en saanut edes Kelan papereita lähetettyä, että mä en saanut fyrkkaa sieltä, niin kyllä se on just niin kuin Toni sanoi, ainakin mulla oli, että kurinalaisuus puuttu niin kuin ihan totaalisesti. Että ei niin kuin, jos mä päätin jotain aamulla, niin illalla mä tein jo toista, että se ei vaan niin kuin mikään ei kantanut vaan mihinkään ikinään. Että. Ja ihan patalaiska tekemään yhtään mitään. Ideoita on aina ollut, tekemistä ei niinkään paljon. Niin toi... Mä mietin, kuinka monet miljoona ideat on mennyt ohi vaan sen takia, että ollaan ei jaksa nousta sohvalta ylös. Jengi istuu siinä, kaveri kesken ja vähän pasko. Hei, vittu, olisiko kova, jos tekisi joku tällaisen. Ja sinne ei vittu ikinä tee sitä. Miksi? Ihan käsittää. Voi olla ihan järjettömän motivoitunut 15 minuuttia, mutta se on, jos on 23 tuntia 45 minuuttia mitään itsekuria, niin se ei paljon auta, vaikka olisi kuka motivoitunut välillä. Niin se vaan ikävä kyllä on. Mä luulen, että se on enemmän sitä pitkäjännettä. Okei. Okay. Me ollaan kaikki nyt aika hyvin, niin kuin mä sanoin, jollain tapaa saavuttanut jotain edes aikaiseksi. Toista enemmän, toista vähemmän. Eri aspekteissa myös. Mä voin sanoa omalta puolelta, että mä oon saanut täydellisen kasvatuksen. Ja mä oon nähnyt sen, kuinka helvetin ahkera mun isä oli. Ja mä niin kuin
katoin ja arvostin sitä lapsena, ja mä aina ajattelin, että mä haluan olla joskus edes puoliksi noin ahkeri kuin mun isä. Ja se on aina, kun mä muuten kasvatettu ahkeriksi, mun äiti ja isä aina sanoi, että työt ennen hupia. Jos sä haluat jotain, tee se työ eka ja sitten nauti sitä huvista. Tiedätkö, että aina se vähän niin kuin muuten kasvatettu sillain. Mutta millainen kasvatus teillä on? Ehkä se, ne ihmiset, jotka ei saa vittu mitään aikaiseksi, niin ehkä ne on elänyt ja kasvanut semmoisessa kodissa ja ympäristössä, jossa niin kuin vanhemmatkin on patalaiskoja. Niin, se millä on kaksikarinen miekka, koska mua ikinä ei ole esimerkiksi silleen niin kuin, ei niin kuin kannustettu, mutta toisaalta ei myöskään puskettu eikä pakotettu eikä vaadittu olemaan mitään muuta kuin mitä mä itse haluan olla. Mut se on aina niin kuin hyväksynyt mut niin kuin kaikki ne hölmöilyinen ja kupruinen ja kaikkea mitä on sattunut ja tapahtunut, ja se on aina ollut vaan silleen, että no ei siinä, että semmoista se elämä on ja näin se välillä menee. Ja ikinä, mä en ole ikinä niin kuin kokenut, että mun olisi tarvinnut elää niin kuin mun vanhempien jotain omia lapsuuden epäonnistumisen jonain vittu jääkiekkoilijana tai pitsinnyyplejänä tai kuviokellujana tai pianistina tai minä muunakaan, vaan mun on saanut vaan tehdä sitä, mitä mä haluan. Ja jos mun ei ole kohdittu kesällä kesäduuniin, niin no älä mene kesätöihin, mutta sitten sulla ei ole myöskään sit niinku fyrkkää koko kesänä. No sitten mulla ei ollut fyrkkää koko kesänä, mutta tiedätkö, niin kuin... No mutta niin kuin mä oon sanonutkin, että mä en koe ikinä olleen hirveän ahkera. Mä oon aina vaan sattunut olemaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja osaan just tarvittavan niin kuin skillsetin tarvittavalle alalle, niin mulkun tuurilla ja suurella suulla on päässyt yllättävän pitkälle. en ikinä ole voinut mieltä itseni ahkeraksi kai mistä, kaikesta huolimatta. Tuo on aika hieno piirre, että uskaltaa Rens sanoa, että on päässyt ja saanut just kaiken sen, mitä haluaa tavallaan niin kuin olemalla ei mikään superahkera, että just vähän tuntuu. Mä en oikein usko, että toikkaan on, niin kuin ennen sanoi, että mä oon vaan sattunut. Et sä ollut sattumalta. Sä oot ajautunut omien valintojen kannalta siihen tilanteeseen, että sä oot tavannut semmoisia ihmisiä, mitkä on mahdollistanut sua toteuttaa niitä asioita, mitä sä oot halunnut tehdä. No joo, mä pidän sitä sattumana, että vaan sä oot omien valintojen ansiosta ollut siinä tilanteessa. On, joskus ne valinnat on ehkä ollut vähän kyseenalaisia, mutta kumminkin. Mutta siis tavallaan laajemmassa mittakaavassa, että tavallaan näitä sattumia, se, että sä törmäät johonkin ihmiseen, tai että sä, niin joo, ne on valintoja, mutta ne on myöskin kuitenkin, kun sä mietit niin laajassa kaavassa, niin on siinä kuitenkin, ei siinä voi olla niin kuin ajattelematta, että yhtä hyvin tämä voisi olla 1000 muuta ihmistä tässä samassa paikassa, vaikka soittamassa jotain puhelua, yhtä ainoa puhelua, minkä ansiosta mä periaatteessa niin kuin nyrjähdin NRJlle duuniin, oli niin kuin, totta kai siinä on niin kuin minä, se ja se, mitä mä osaan ja minkälainen mä oon, on se osatekijä, mutta myöskin se hetki ja semmoinen tietynlainen, niin kuin jokainen varmasti niin kuin tietää se elämässä osi tilanteita, että on sen tunne, että sattuu olemaan just oikeassa paikassa, ja sitten kun sä oot siinä oikeassa paikassa ja lämäri pelaa, niin se on byyri ihan varmasti. Mutta sitten sun pitää myöskin osaa vittu lämää siinä paikassa, ja sitten ei voida tutisee. Mites Janne? Janne sanoi, että Jannella oli rankka tai kurinalainen kasvatus, mutta mitä muuten? Tuotiko teidän perheessä mitään niin ahkeruutta tai tämän kaltaisia? On ollut. Siis mulla on ollut kasvatus kaikin puolin ihan täydellinen. Et siinä ei ole ollut mitään vikaa, mutta mun oma luonne on ollut vaan semmoinen, että muhun ei tarttunut mikään. Mä aloin sitten vasta kolmekymppisenä niin tajuamaan elämästä jotain, että mä oikeastaan tein kaiken päinvastoin, mitä mulle opetettiin, niin se ei kauheasti auttanut. Että... Se oli vähän semmoista. Mites Tonilla? Millainen kasvatus sulla oli? No, mulla on vähän tuota samaa hommaa tässäkin kuin Jannella. Sä olet kieltämättä, että kyllä mun kasvatuksessa ja kotioloissa ei ikinä ollut mitään vikaa, mutta kun siinä vaiheessa, kun ihminen lähtee kahden putkikassin kanssa 18-vuotiaana, taisi olla vähän ennenkin kuin kotoa, ja sillä miettii, että ei ikinä tarvitse takaisin mennä, ja jälkeenpäin myöntänyt kyllä, että ei sitä ihan kaikkea silloin vielä tiennyt. Että se aika pitkälle oli omaa vikaa, ne kaikki nuoruuden hölmöilyt ja kaikki muut, mutta ei mulla niin kuin, mun kotielämä ja lapsuus ja kaikki muut, mulla, mä oon saanut hyvän kasvatuksen ja ei multa ole, mä oon saanut tehdä ja olla ja on tuettu niissä asioissa, mitä olisi tarvinnutkin. Ja, et ihan omaa hölmöyttäni olen kussu aika monta asiaa joskus nuorempana. No mutta toisaalta, että täällä on nyt omat salit ja systeemit, niin ei tietysti ihan paskasti kamme. Niin.
Niin ei, siis nyt tänä päivänä kaikki on ihan ok, ja kun mä sanon, se on aika pitkälle siitä, että mä en ole todellakaan kovin lyhytjännitteinen ihminen, ja sillä tavalla aika jos jotain, mulla on ihan eläimen itsekuri, jos mä jotain päätän jossain asiassa. Mutta mukavuuden halusemmaksi, ja täytyy sanoa, että laiskemmaksi on tullut iän myötä sillä, että mukavuuden, mä en tiedä, laiska on vieläkään oikein sanoa, mutta mukavuuden halunen on tullut sillä. Ja sitten ei nykyään, kun oikein jaksa sillä ihmisiä, mulla on ihan oikeasti semmoisia viikonloppuja, että mä saatan perjantaina sanoa kassalle kaupalla, kun käydet, kiitos, hyvää viikonloppua, ja seuraavan kerran puhut mun maanantaina kenenkään kanssa yhtään sanaakaan ennen maanantaita, ja se on mun mielestä ihan helvetin hyvä viikonloppu, että musta on tullut aika erakko ajan myötä, hirveän paljon lueskelen, ja noissa meditointihommia ja noita mulla menee aika paljon aikaa. No, se on helvetin hyvä. Tuo kuulostaa tosi hyvälle kyllä. Mä en ole ikinä elässäni voinut niin hyvin kuin mä voin tänä päivänä, että se kai jonkinnäköinen saavutus ihmiselle, täytyy sanoa, että on sekin, että siis ei mulla ole, voi katsoa peiliin, tiedätkö, sillä lailla, että ei ole mitään ruudankoja missään, ja tiedätkö, sillä lailla niin hyvä, ei pääse kukaan sanoa, että siellä on jotain hoitamatta tai jotain tekemättä tai jotain kusettanut tai jotain muuta, että sillä tavalla kamala hyvä olo, että mulla on niin kuin, ei mulla varmaan ikinä ollut näin hyvä olo ihmisenä kuin on, mitä tänä päivänä on. Sekin kai johtaa. Niin, ehkä jos niin kuin, omakohtainen niin kuin, ehkä jos kokemus, muista kun itse olen käymään vaikka niin kuin Meijorsilla joskus silloin, onhan tässä nyt jo muutama vuosi, niin varmaan niin kuin Toni on ollut siellä niin kuin ihan ensimmäisiä tyyppejä, joiden kanssa, niin kuin, jotka on ruvennut heittämään niin kuin jerryä, joista on niin kuin, mun mielestä, niin kuin, sanotaanko tässäkin niin kuin bodauskenessä, niin mun mielestä äijä on ollut niin kuin aina jotenkin semmoinen esimerkillinen, niin kuin semmoinen, että se on aina ollut vitun lepposa, vitun reilu, ikinä ei niin kuin mitään semmoista egoistista pullistelua tai niin kuin takana jauhamisia kenestäkään. Jotenkin semmoinen, että äijästä vaan niin kuin on aina musta huokunut semmoinen niin kuin hyvä meininki, niin kliseistä kuin se onkin. Ja mun mielestä se on vitun harvinaista. Niin kuin, no, niin kuin kaikki me tiedetään, että bodauksessa on paljon hyviä tyyppejä, mutta on paljon myöskin ihan täysiä pikkumulkkuja. Niin mun mielestä niin kuin, sä oot niin kuin kundina kyllä ollut aina niin kuin sieltä ehdottomasti niin kuin kultaisimmasta päästä, jos se nyt tässä näin saatakoon ääneen sanoa, ja sanotaankin. No ennen kuin tässä nyt ruvetaan mitään henkilökulttia luomaan, niin kyllä tässä on edelleen kaiken näköistä hölmöyttä eläessään tehtynyt kumminkin, mutta luodaan nyt kuitenkin, tästä se alkaa. Kiitos ennen nyt kuitenkin tästä. No, tämä on siis henkilökohtainen kokemukseni, ja jokaisella saa olla eriävä mielipide, mutta painukoon he vittu. Hei, tosta voisi jutellakin vähän se, että millaista teidän mielestä Suomen bodauskene on? Kun sanoit, René, tässä äsken, miten sä sanoit, että on kaikennäköistä Pelle Hermannia tuolla? Ja mäkin olen vittu, mä just sanoin eilen, taisin sanoa toisipäivän, vai oliko, milloin mä teinkään esimerkiksi sen maastavedon videon, kun mä vetelin semmoista tupakkatuotetta ennen sitä mun maastavedon suoritusta siinä. Ja mä just sanoin mun tyttöystävälle, että mä olisin kyllä, että Suomen bodauskene olisi kyllä vähän värittömämpi ilman meikäläistä. Mutta mikä siinä on, että jos, miksi siinä, kun sä sanoit sen, että on vähän niin kuin, että missä se johtuu, että on ollut, koska me tiedetään kaikki, me tunnetaan aika lailla kaikki bodauskeneessa, Suomen bodauskene on pieni, ja me tiedetään ketkä on perseestä ja näin, ja kenen kanssa ei tulla toimeen ja tälleen näin, ja on kaikennäköisiä kuppikuntia sun muita. Mutta mistä se johtuu? Johtuuko se nyt siitä egoistisesta lajista, että tämä on niin pinnallinen laji joidenkin mielestä, mitä mulle se ei ole, koska tämä on mulle enemmänkin harrastus, intohimo ja taide, georakennus. Mutta toiset taas ajattelee, kun ne näkee jonkun kuvan somessa, niin sen sijaan, että ne sanoo, että hei, sulla on hieno fysiikka, niin ne sanoo, vittu, sulla on paskat pohkeet. Tai tällainen. Mistä se tulee tuollainen, niin kuin, vähän niin kuin semmoinen, niin kuin, ymmärrätkö, mitä mä haen takaa tässä? Ymmärrän, kun sä haet takaa. Ja siis mun mielestä pohjimmiltaan se johtuu siitä, että kuitenkin kehonrakennus ja tuommoinen niin kuin lihasten kasvattelu on semmoinen kuitenkin harrastus kautta kilpailutoiminta, mihin hakeutuu aika usein ihmisiä, joilla on, siis se on niin kuin suuria persoonia. Ja siis, että se vetää määrä kaikenlaisia, millä on jotain persoonallisuushäiriöitä. Se vetää kärpäisiä paljon. Niin. Ja se on ikävä kyllä tuo niitä lieveilmiöitä tässä vähän. Ja sekin, että tavallaan se, että jos niin kuin vaikka niin kuin tavallaan lievennetään sitä niin kuin ajatusta, että se vetää todella monenlaisia suuria persoonia, ja se, että joku vaikka on mun mielestä mulkku, niin
ei se tarkoita, että se niin kuin ihminen olisi absoluuttisesti mulkku. Sehän voi olla jonkun muun mielestä aivan helvetin mukava tyyppi. Useinhan ihmiset pitää myöskin mulkkuja mulkkuina sellaisia ihmisiä, jotka muistuttaa heitä itseään liikaa tietyllä tavalla niin kuin joskus. Et se on aina, kun isoja persoonia osuu niin kuin paljon samaan, niin se semmoinen tietynlainen kilina ja kolina alkaa. Mutta kyllä siinä on tietynlainen ehkä semmoinen, että kun puhutaan kuitenkin paljon niin kuin, esimerkiksi kun se huomio kiinnittyy yhdessä siihen fysiikkaan ja ulkonäöön, ihmisten fysiikkoja arvostellaan, ja sitten se saattaa tuntua ikävältä ja henkilökohtaiselta, ja sitten siinä lähtee semmoinen haukkumisen kierre, ja on toki muutamia semmoisia tyyppejä, joiden monet teot ja puheet ja toiminnat niin on kyllä osoittaa, että ne on aika vitun näätiä, kateellisia, ahneita, itsekkäitä, pikkumaisia, kusimunia. Mutta loppujen lopuksi ehkä kuitenkin, sanotaanko, että he ovat kuitenkin vähemmistössä, siis semmoiset oikeasti niin sellaiset toksiset tyypit, mutta niin en tiedä. On se varmaan, kyllä se tosittain tietysti tuo lajikki, jos mennään vaikka tuonne jokin filatelistikerhoon katsoa postimerkin kerää, eli mä veikkaan, että vähemmän siellä on niin kuin persoonoita sillä tavalla niin hyvässä kuin pahassakin. Ja ehkä se semmoinen, kun silloin kun on saman lajin tai harrastuksen parissa paljon semmoisia ihmisiä, jotka on voimakkaita persoonia. No vähän semmoinen, tiedätkö, homejuusto-ilmiö. Sä joko tykkää tai et tykkää. Ei ole semmoista, että ei ole sillä, että se nyt on se ihan ok, vähän semmoinen haalee. Sitten kun niitä ihmisiä vaan on tarpeeksi paljon, niin kyllä se vaan, ja kyllä se totta on, että ei sitä nyt voi oikein kaunistella sitäkään, että toi lajina semmoinen, että se on koko elämä on vittu ollut yhtä helvettiä, nyt sä saat lihaksia, niin sä saat sillä vähän niin kuin kunnioitusta. Niin kyllä niitä vähän potkittuja ja niitä ihmisiä on tavallisen paljon, niin kyllä. Kun joihinkin ammattiryhmiinkin niitä tuntuu eksyvä. Kun mä olen velässä ei ole mitään muuta, mutta nyt ainakin kun on se sitten, että mä nyt on lihaksia, niin nyt mä ainakin kunnioitetaan. Se voi olla myös se, että tietenkin lihasten mukana ja ehkä testosteroninkin mukana tietysti tulee jonkin verran sitä egoa, että tunnet itselle vahvemmaksi, voimakkaammaksi. Ja se tietenkin saattaa ehkä joillain hahmolla vähän nousta hattuun. Tai kyllä. Mutta ei sitä nyt voi saada koko lajia tai skeneen leimata sen ansiosta, mutta kyllä niitä keskimääräistä vähän enemmän varmasti on. Niin, onko teidän mielestä, sano Varenne. Niin, että ehkä jokaisen pitää myöskin käydä se semmoinen oma polkunsa siinä, missä ehkä kun alkaa tajuta, että ei jumalauta, että vittu mä kasvan ja vittu se vaikuttaa se, että minkä kokonen ja muotoinen ja niin kuin näköinen mä oon, että kuinka paljon se vaikuttaa maailmaan mun ympärillä. Ja että se on tietysti niin kuin jokaisella, joka niin kuin rupeaa treenaamaan ja saa vähäkään kehitystä, niin se on semmoinen hieno ymmärrys. Mutta se todellinen ymmärrys tulee sitten, kun sä tajuut, että oikeasti sillä ei olekaan ihan mitään vitun väliä, minkä kokonen ja näköinen ja rasvanen sä oot. Sitten loppujen lopuksi, jos sä oot ihan täys niin kuin syöpäpaise ihmisenä. Jokaisen kyllä. Vaan täytyy käydä sitä, niin kuin se, tavallaan se oma polkunsa sen suhteen ehkä. Kyllä. Se kaikki pointti on se, että voisi hyvin. Niin. Voikaa hyvin. Niin, no niin kauan aikaa, kun jotain tuntuu, että joku kalvaa. Ihan sama, onko se sitten, että jos on isommat kädet tai enemmän rahaa tai hienompi auto tai parempi kämppä tai käydä enemmän lomalla, niin kauan aikaa, kun sulla on jotain, mikä kalvaa, niin harvemmin sitä, kun sä oot tyytyväinen elämänsä, tyytyväinen itseensä, sinut itsesi kanssa ja ei ole tarvitse valittaa joka asiasta, niin eikö silloin ole vasta asiat oikeasti aika hyvin? Kyllä. Niin ehkä, kyllä. Se kyrpämäisyys, niin kuin sanoin, että tai jos on joku tällainen hahmo, vaikka esimerkiksi ihan sama paikka poistuisuun tai bodauskeleen, niin ehkä se tulee siitä, että hänellä ihmisellä itsellään puuttuu jotain. Jos hänellä olisi kaikki hyvin, niin miksi hän olisi jakamassa negatiivista energiaa? Jos hän nauttisi kaikesta ja kaikki olisi hyvin, niin miksi hän pitäisi polkea muita alas? Mä luulen, että se on lähinnä siitä, että sitten ei enää tunne tarvetta siihen. Niin, nimenomaan. Enää tarvetta ruveta rettelöimään tuo jossain keskustelupalstalla tai jossain nillittää kenestäkään selän takana, jos ei oikeasti ihan kamalasti, ei välitä, eikä se kosketa, kun se itsellä ei ole mitään kipukohtia enää kamalasti. Mutta ei se, eikä tässä nyt ole varaa ensimmäistä kiveä heittää, että se nyt ihan aina on ihan kaikki valinnut. Niin, toi on se, toi, mitä mä kelaan kanssa. Sillä tietysti mulla on erittäin rankkoja ja jyrkkiä mielipiteitä, mitä mä lauon. Niin kun mä sain vähän saman käsityksen Tonista kanssa, että
filtteriä oikein ole ja sanotaan suoraan se, mitä tekee mieli sanoa. Että helpommalla pääsee. Niin, mustakin saakin tosi vaikeaa puhua paskaa sillä tai olla epäaito, tiedätkö? Se olisi mun mielestä tosi haastavaa ainakin. Mä olin niin satanan sekava, että jos mitä siellä esittääkin jotain, kun mä muutenkin sekoilen asioissa, että jos pitäisi vielä jollekin jotain rooliakin vetää, niin menisi tosi vaikea, kun sekoilee muutenkin ihan niin kuin, mitä puhutaan. Ihan kamala, kun pitäisi muistaa, mitä on kellekin sanonut ja jollekin toiselle, kun ei muista niin oikeinkaan asioita. Saati sitten, että pitäisi vielä yrittää muistellakin jotain. Ja se, että niin kuin mekin niin kuin ollaan tässä pari otteeseen aikaisemmin puhuttu vaikka just tätä niin kuin just kehonrakennuksesta ja siis kenestä ja niin kuin tavallaan, että jos se niin kuin kuulostaa kriittiseltä, niin kuitenkin loppujen lopuksi aina pohjallahan siinä on tavallaan se, että kun meillekin kaikille se treenaaminen on ollut tai on aina niin kuin, varmasti tulee olemaankin niin kuin aina kuitenkin semmoinen tosi olennainen osa sitä elämää, että se ei sinänsä katoa mihinkään, niin mun mielestä myöskin niin kuin ei siinä ole muista mitään vikaa, että sanoo myöskin, että kritisoi jotain asiaa, mitä sä niinku rakastat. Että kyllä se ei millekään asialle tai millekään toiminnalle, millekään niin sanotusti kenelle saa olla niinku myöskään sokea, vaan sen takia, että sä nyt tykkäät bodaa vittu. Kyllä. Niin kuin, että... kyllä. Siirrytään ehkä kysymystä pariin. Joo, siirrytään vaan. Okei, okay. Eli jokainen heittää aina vastauksen jokaiseen kohtaan ja aloitetaan nyt kevyimmästä rankimpaa, eli ekaksi ihan kevyitä kysymyksiä ja loppukysymykset onkin sitten sitä tasoa, että meitä bännetään sumesta. Joten eikä aloiteta tämä kierros. Mä oon nyt vähän tsempannut paremmin. Renne kritisoi viimeisessä, mutta mun kissa heitä. Niin okei. Okay. Mutta siellä mä saan mukana silti vielä, että sä et vannannut mua. Ei. Mä otin sen sun kritikin niin kuin sillä, että mä yritin panostaa. Katsotaan nyt, kun me päästään viimeisen kysymyksen pariin, niin mitä mieltä Renne on. Aluksi tämmöinen henkilökohtainen juttu. No. Ujopissa. Elikkä tuleeko teille ujopissaa ja onko teillä jotain juttua siihen? Koska mulla on ollut aina oikeastaan ujopissa, kun mä seison. Ja jos mä en ole vaikka niin kuin edes kotona omassa vessassa, ja siinä ei, se ei tarkoita, että mulla tulee ujopissa, että siinä on joku pienessä, vaan jos mä jossain niin kuin seison vessa, vaikka mä menisin niin kuin vessakoppiin, niin mä seison kusten vierassa paikassa, niin mulla on tosi usein tullut ujopissa. Ja se on ollut vittu persestä jossain julkisella, missä on pitkä kusi laari, kun ei vitti 2 minuuttia siinä seistä. Sitten kun se ei tule ulos, sit vaan vetää housuun, ei vittu mä saa niin kuin tehtyä sitä kusta. Mutta mä oon löytänyt ratkaisuja, mä oon oppinut nyt ihan tässä viimeisen vuoden aikana sen, että mä oon saanut sen ujopissa-efektin pois. Ja se tulee siitä, että mä aina kävin vessassa himassa ovi auki, ihan täysin ovi auki. Että se jotenkin helpotti, että ei ajattelut siinä, vaikka siinä on menee härdeliin, se poistuu. Ja se, että mä aina aloitin, kun mä menin seisten kuselle, niin mä rentoutin mun pakarat. Ja nyt mä voin kusta ihan missä vaan, milloin vaan. Tämä on ihan outo. Mä opetin ja koulutin itse omalle keholle sen, kun saa ujopissan pois. Niin onko teillä ikinä ollut tällaista ujopissa-efektiä, tai onko teillä edelleen? Jollain ihmisillä varmasti on ujopissa-ongelmia. Mä nyt kerron ihmisille, miten mä ratkoin mun ujopissa-ongelmaa, mutta onko teillä ikinä ollut? Ei. Täytyy kyllä sanoa, että ei ole ikinä ollut, mutta se, että tuo kuulostaa tuo rentouttaminen varmasti sellaisella ihmisellä, jossa siinä on ollut ongelmaa, niin varmasti on auttanut. Mä en ole ikinä kyllä kiinnittänyt huomioon, että olisiko oikeastaan koskaan kyllä tuommoista ollut. Ei ole kyllä. Rennelta Janna. Ei ole kyllä. Mulla tulee, tässä jossa kusi tulee välillä pyytämättäkin. Niin. Janne, ei ole kyllä itselläkään ollut, että korkeintaan semmoista, että eturauhasen huonosta toiminnasta johtuvaa lorottelua, mutta ei kyllä mitään ujopissa ikinä ollut. Että meillä on kotona aina koko perhe käynyt kaikki hädät hoitamassa, ovet auki, niin on tottunut siihen, että on yleisö. Joo. Eikä mullekaan siis tule, jos mä istun, mutta se on jotenkin sanonut, kun mä seisoin, niin mä vedän pakarat niin kuin sumppuun jotenkin aina. Ja sit sitä kusta ei tule. Mutta kunhan et sitten rentoutu, myöskin sulkija oli ihan samalla siinä. Niin se on vähän paha, että sen välissä trumpetti alkaa soittaa ja varoittaa sen. Okei, seuraava kysymys. Helpoin kysymys, aloitan nyt. P.
Pizza vai hampurilainen? Hamppari. Pizza. Hamppari. Pizza. Janne. Pizza. Okay. Oh, paras lapsuuden muisto. Mitä paras lapsuuden? Lapsuuden muisto. Ja paras lapsuuden. Eikä mikä tulee mieleen, se on tosi niin kuin vahva muisto. Ei välttämättä paras, mutta vahvi mikä tulee mieleen. Tosi varmaan mitään mieleen. Mulla tulee varmaan tota semmoinen jotenkin vaan tommonen flashbackin omaisesti. Ei sano vajan. Ei siis, mulla tulee vaan niinku lapsuuden noin ulkomaanmatkat. Janne sano vaan. Lapsuuden ulkomaanmatkat, mitä perheen kanssa on duunattu, että ne tulee aina niinku aika vahvasti mieleen ensimmäisenä. Renne. No mulle tuli tuossa vaan niinku just yhtäkkiä semmoinen flashbackin omaisesti mieleen semmoiset silloin kun mä olin siis Inarista kotoisin ja sitten me muutettiin sieltä tuonne vähän etelämmässä, niin mä kuitenkin kyllä paljon lapsuuden kesiä vietin siellä. Ja se on ollut just, että muistan vaan silleen, että kun kesäöisin siellä, kun ei aurinko mene alas lainkaan, ja sitten siinä savustuspöntöllä, siinä on vähän käyty kalaa nostamassa koskesta, ja hauki laitetaan loimuna laudalle siihen tässä nuotioon vasta. Ja siis semmosia niin kuin vaan semmosia välähdyksiä niistä niin kuin siitä rannan törmältä, semmosia vaan jotenkin niin kuin niin semmosista viattomista luonnonläheisistä ajoista. Ne on jotenkin semmosia kyllä aina hienoa, kun niitä tulee niitä semmosia aistimuksia ja kun sä niin kuin oikein tunnet sen tuoksun ja sen auringon ja kaiken, niin ne on kyllä hienoja muistoja muun muassa lapsuudesta. Mun tulee varmaan kaksi mieleen. Mä sain paras kaveripalkinnon joskus viidennen luokalla koulu päättyessä. Ja mä oon ainoa sen kaveri, että kaikki aina haluaa olla mun frendejä jotenkin. Mä oon kaikkien kaveri, kaikki haluaa olla mun frendejä. Se on jotenkin, olen aika luonnostaan sinne, mutta mä sain sen paras kaveripalkinnon. Mä lähetin mun faijalle tekstiviestin, että mä voitin paras kaveripalkinnon. Ja mun faija sanoi sen viestissä vaan, että mä oon helvetin ylpeä susta. Se oli mulle tosi iso juttu. Vaikka se tuli tekstiviesti, mun faija ei sanonut sitä niin kuin sun, mutta mä tiesin, että faija arvosti sitä. Ja mun oli pakko vaan heti kertoa se sille. Niin se oli mulle tosi semmoinen, niin kuin, se tunne oli semmoinen wow, että se on mulle tosi. Mulla on jotain juttu mun faijan kanssa, mä arvostin sitä niin paljon näin. Niin ehkä sieltä tulee. Toinen taas oli se, että mä olin tapellut koulussa. Ja siitä mä sain itse asiassa arvenkin tähän mun silmäkulmaan ja mulle kulmakarvoon siinä. Ja mä muistan, mä oon sairaalassa, naama ihan veressä, mä pidän paperia siinä, oottelen vaan, että hoitaja tulee, että se tikkaa meikäläistä. Ja se, sit mä näen mun faijan tulevan sillä lailla tänne päin. Mä ajattelin, ei vittu, nyt tulee turpaa. Tätä silleen, että nyt faija on vihan, että se on kesken työpäivän joutunut tulee niin kuin katsomaan, että mä oon tapellut koulussa ja keskeyttää se työpäivän. Mutta ei se ollut ihan, faija oli ihan, ei mitään, onko kaikki hyvin, että se tyli, faija kysyi, kumpi voitti tyliä, että ei sillä tavalla, että se ei ollut. Mutta se oli tosi kaksi vahvaa muistoa, molemmat liittyvät isään jotenkin. Mutta joo. Kerro vaan. Niin, mulla tuli tuossa, mulla on kanssa oikeastaan se, mikä tuli ensin mieleen oli se, että mä muistan, mä olin ihan pienenä lapsena, olin faija jo rekkaa. Mä olin sen mukana Norjasta hakemassa jotain pakastekalaa siellä huonoista, niin ja sitten jotain, meille ei ikävä kyllä päästetty mitään loimukalaa tekemään, me lämmitettiin keittimellä hernekeittoa siellä jossain parkkipaikalla, mutta mä muistan, se oli tosi kova juttu silloin ihan pienellä lapsena. Käytiin jollain, mentiin laivalla yli rekalla ja sitten sieltä vuonolta käytiin jostain tehtaalta hakemassa pakastekalaa ja jotain muuta. Mä olin ihan pieni silloin. Ne on semmoisia ensimmäisiä oikeastaan, mitä mulla on semmoisia vahvoja muistoja, että isäni kanssa oli siellä, että ihan joku sen reissu. Joo. Nämä on hauska muistella tällä lapsuutta. Kiva Joo. kuulla, mitä kaikki on kokenut. Okei, seuraava. Saat yhden lihasryhmän suluissa, ei penistä, monsterikokoon. Minkä lihasryhmän valitset? Eikä yksi lihasryhmä ihan järkyttävän kokoiseksi, niin isoksi ja täydelliseksi, kun sä haluaisit sen. Ja voi perustella kanssa. Kuka sanoi, Toni niin, siis, että olisiko kaikki muut lihasryhmät samanlaisia kuin on nytten about, Joo. mutta se yksi lihasryhmä olisi semmoinen niin kuin... Kyllä. Mä en haluaisi mitään. En mä tiedä.
No kyllä sulla on joku lihasryhmä, jossa haluaisi vähän isommaksi. Sillä, että mä haluan. Siis joo, se on ihan eri asia, että haluaisiko sitä vähän isommaksi, mutta se, että se olisi ihan sellainen megalomaaninen verrattuna. Tässä tällä hetkellä, kun vetelen enemmän tätä aeropista ja tällaista puoli crossfittiä enemmän kuin podausta tätä nykyään, niin en mä tiedä. Vatsalihakset, järkyttävät laatat, niin. Jotain. Mä haluaisin ylärinnan, näin niin rinnan semmoisessa. No joo, itse asiassa joo. Kulakin ylhäältä asti silleen vitun täydellisesti, kun se on mulla aina ollut se, että niin rinnan yläosa, nytkin mä kävin sitä hierottomasta sit 2 kertaa viikon sisällä, koska mulla on olkapää, kiristää niin paljon tuo olkapää, että mä pystyn nyt vittuessa nukkuun siinä kivussa. Ja silti se näyttää semmoista aivan vitun litteeltä. Niin se on niin kuin se, että se menee tosi helposti jumiin, mutta sitten se ei ole minkään kokoinen. Niin olisi nyt edes semmoinen satanan niin kuin ylätarakka sitten tuossa. Niin se olisi niinku semmoinen, minkä mä haluaisin. Janne. Janne. Se mietti. En mä rupesin miettimään, että haluanko mäkään mitään, mutta ehkä niinku mulla ei ole koskaan ollut mikään hirveän vahvat jalat, niin reidet voisi olla kyllä aika massiiviset, ei haittaisi ollenkaan. Semmoiset sihvosen jalat kelpaisi ihan hienosti. Niin. Mutta oletko kilpailla vielä? Mitä vittu ne jaloilla tekee niin oikeasti? Se on kuitenkin yläkroppa peli, kun tuonne tiedätkö, baaritiskille kurvataan vittu. Jannella kato niin iso mulkku, että se pelottaa naiset pois, kun se vetää housut alas. Niin, se on iso treeni, niin se on ilmoinen. Niin. Ei ole. Tai sitten Janne ajattelee, että jos se olisi niin isot reidet, niin se voisi laittaa sen mulkun lepäämään sen etureiden päälle, että se ei tarvitsisi roikkuu, että se vapaana, kun hevosen kärsit, että se kärsit. Se voisi laittaa sen siellä kertoja ympäri. Joo, heittää tuohon jalan päälle. No, Timo. Kyllä mä sanoin, että se olisi joku pohket tai forkut, että pohket olisi varmaan siistimät, mutta niille ei tee hevon vittuakaan, että joo, sulla on shortsit päällä, näyttää kivalle, mutta sitten taas se olisi vitun isot forkut, että se on myös järkyttävä voima, ja sitten sä otat jotain kädestä, niin sen murskaat sen ihan sama, mikä purkki se on, niin kaikki aukeaa. Se on niin kuin kipparikalle. Forkuilla loppupeleissä tekee arjessa aika vitun paljon niin kuin kaikkea. Niin kuin edesmennyt Aki Lehtinen, kun hän oli tämmöinen, taisi joskus kisatakki, kävi Meijorsilla pitkään ja varmaan Solanassa ja muuallakin, niin hänellä oli tämmöinen hyvä teoria, että oikeasti ainoat lihakset, mitkä oikeasti näkyy, kun sulla on vaikka niin kuin vähän löysempi teepaita tai mitä tahansa päällä, on forkut ja epäkkäät. Joten niiden treenaamiseen pitäisi jokaisen miehen panostaa erityisen paljon. Ja kun se miettii, niin siinä on kyllä ihan vinha perä. Vitun isot forkut ja vitun isot epäkkäät, ne erottuu aina. Se ja ne antaa semmoisen käsityksen, että se on tohva. Ei kukaan näe sitä, kun sulla on vaatteet päällä. Kyllä. Okei, sitten aletaan päästä rankeampiin kysymyksiin. No niin. Meillä on 3 kyssäriä jäljellä, nämä menee koko ajan pahempaa. Valitse 1. Yllyttäisitkö vanhempasi nussimasta? Vai jäisitkö kiinni kumppanillesi rankimmasta pornokategorian katsomisesta, jota oikeasti olet elämäsi aikana katsonut? Että sä runkaat ja jäät kiinni sit rankimmasta, ihan hävyttömimmästä, syntisimmästä asiasta, mitä sä oot kattonut, ja sun muija kävelee ja jäät saanut kiinni. Vai saisitko se kiinni, kun sun paijasti niin petää sun mutsiin? Niin kun... Mä tiedän, että kumpaakaan nyt kamalan pahana. Että en mä tiedä. Ihan sama. Kumpikaan niin, kamalan pahana. Mä oon siis nähnyt, mä oon kyllä yllättänyt vanhempani nussimasta joskus, että sinänsä... No, se selittää paljon nyt. Nyt me ymmärtää, miksi Renne on niin fakta. Nothing new. Ja toisaalta esimerkiksi ajattelee, että niin kun, nainen, joita mä siis tällä hetkellä tässä nyt tapailen, niin... Hän kyllä niin kuin tietää kyllä, mikä on hävyttömin pornokategoria, mitä mä oon katsonut. Et mun ei kuitenkaan ikinä tarvinnut mennä mihinkään, niin kuin, ainakaan niin kuin, en tiedä muista, mutta niin pornokasselussa niin minkään niin kuin, rikoslain määritelmiä joka puolelle. No ei mäkään kyllä siihen, mutta kyllä mä sanoin, että ne kategoriat, joita mä oon katsonut. Niin... Myös avomielinen ihminen, niin en mä tiedä. Musta on vähän... Niin, mä oon nähnyt mun vanhemmat nussimasi, niin en mä... Se meni jo. Sen takia sä et ole ehkä ikinä kattonutkaan niin rankkaa pornoksa näin livenä tai... Niin kyllä, niin ei mikään ole enää mieltä. Janne. Janne on kuullut. Jannella lagaa nyt. Janne kuulta se, että tulee viikon. Kyllä mä... Tää tulee viiveellä mulla aika paljon. Mä huomaan sen kyllä.
Sun pitää varmaan ottaa langan. Se mulla varmaan on... Joo. Tähän mun tietokoneeseen ei vaan saa semmoista lankaa ollenkaan. Ai vittu. Et se on vähän huono. Okay. No, mutta joo, siis ehdottomasti se ensimmäinen vaihtoehto, vaikka nyt mulle kummallakaan ei oikeastaan ole mitään väliä. Että kummallakaan ei oikeastaan väliä, että ihan kumpi vaan. No, mulla on molemmat kyllä aika 50-50 pahoja. Mä en kyllä mielelläni näkisi mun faijaa. Se on ehkä ainut ihminen. Mä näkisin, saisin kiinni vaikka mun siskon tai broidin tai tällaisen. Sekään ei näyttäisi pahaa. Keskenään. No se on aika paha kyllä. Sen mä jättäisin näkemättä. Mutta noissa ei ole kyllä niin kuin... Mutta siis vanhemmat jos jää, se olisi kyllä vähän niin kuin... Kyllä mulla yöunet. Varsinkin kun mulla taitaa olla molemmat 80, niin se voisi olla aika järkytys kieltämättä. Iloinen järkytys myöskin. Mä halusin nähdä sen kyllä mieluummin. Sen mä ottaisin kyllä. Ja varmaan olen liki ihan hyvin lähellä kumpikin. Joo, nyt mä löysin taas uusia pornokategorioita, mitä alkaa tässä lähteä aina seurtsaamaan. 80 years old. Ja... Uusi. Mut, kyllä mä varmaan ottaisin ne vanhemmat, jos olen reittis. Kyllä mä oon niinku käynyt niissä missä vesissä joskus tuonkin perversin kanssa. Jotkut asiat ehkä hyvä pitää niinku omalla tietona. Joo. Mä oon ollut aina vähän liian nymfoni. Niin. Siihen vielä päihteille kiivaisuus päälle, niin ne pornokategoriat voi olla jotain aika toista. Okei, sitten tulee hauska kyssäri. Elikkä, sanoiko Toni jo? Toni sanoi, että molemmat on... Ei meillä oikeastaan ole mitään väliä, mitään hinkua kumpaakaan nähdä, mutta tapahtumaa, mutta ei moni haittaisi, vaikka olisi jompikumpikaan. Ei nyt ihan se ja sama. Ja sä otat molemmat, jos sä... Joo, vaikka. No niin. Ei vittu, Finnikaan. No niin, joo. No niin, seuraava. Eli lähdet vuodeksi ulkomaille. Sinun pitää valita podcastista henkilö tuuraamaan sinua vaimollesi. Kenet valitset ja miksi? Janne aloittaa. Kyllä mä sanon niin kuin näillä tiedoilla, mitä mulla on, niin Toni. Miksi? Tunnen Tonin aika hyvin ja luotan siihen. Ja noi elämän arvot ja moraalit on aika lailla niin kuin yksi yhteen, niin varmaan Toni. Jaa, sä niin kuin olet sitä tuota kautta ajattelemaan. Niin kuin mä ajattelin, että kuitenkin kun pitää niin kuin löytää sellainen tarpeeksi niin kuin perversille korkkiruvelle kiertynyt yksille kuin itsekin, niin kyllä mä niin kuin, siis mitenkään niin kuin teidän kahden... Niin kuin, sanotaan, kun en just tätä puolta tunne niin kuin muista herrasmiehistä, niin kyllä Timolle lankeaa sen tämä viitta niin kuin toimia sitten meikäläisen tämmöisenä minimiinä, nimenomaan mini. Entäs ja Toni? No, mun ongelma on helppo, kun muuta olisi koettaa kuin koirahoito. Mutta en täytyy myös miettiä, että miltä olisikin... se tuntuu tulla takaisin sen jälkeen, että okei, okay, Janne on pannut sun muijaa vuoden ajan, niin tekeekö sun vielä panta sitä? Mutta se, että niinku, Janne mä tunnen tosiaan niin älyttömän hyvin, että jos mulla tämmöinen hypoteettinen tilanne olisi, niin varmaan se Janne olisi siinä mielessä, että meillä on niin paljon sillä tavalla. Ja se ei ole tavallaan esittää, että lähinnä just siitä, että sen Janne mä tunnen teistä ehdottomasti kaikki parhaiten. Niin ehkä se olisi sitten Janne sit siinä tapauksessa. No, okei, mä oon kerennyt selvästikin miettiä tätä vastausta tässä, koska mä oon keksinyt tämän kysymyksen. Mutta Jannehan mä tunnen parhaiten, eniten me ollaan oltu Janne tässä kaikista näitä tekemisestä. Tonia mä en tunne ollenkaan, että se olisi ihan täysi jokeri, eli jos nämä kaksi tapausta olisi täysin kaaoksi, niin mä yritin mennä sen jokerikortin siinä vaiheessa. Mutta siinä mä mietin myös sitä, että jos vuoden ajan, mä ajattelen, että ehkä enemmän mun tyttöystävä kannalta, että mä haluan, että sillä on hauskaa ja se viihtyy ja näin. Mutta mä myöskin haluan, että kun mä tuun backiin, niin mä en ole sellainen, voi vittu, että se haluaa tulla takaisin kanssa jälkeen. Niin mä mietin, että jos Janne ja Mellu, niillä voisi olla hauskaa päivän, mutta sen jälkeen ne tappaisi toisensa. Mä olen aika varma siitä, niin Janne nyökkäsi, että kyllä me vuorokausi tultaisiin toimeen, mutta sen jälkeen ei enää niin kuin jatsa. Mun tyttöystävä on tosi haastava yksilö, sanotaanko näin, että harvempi mies pystyy tulla sekaisin, kun se on niin vahva henkilö, että se ei ole ehkä semmoinen alistuma niin paljon. Ja Toni mä en tunne, eikö se olisi jokeripokeri, mutta sitten kun mä tiedän, että Renne ja mun muijalla ja Rennellä on selvästi joskus jotain juttua, jotain pientä Renne vaan nyökkäsenä. Ja mä luulen, että Mellu tykkää Renne läpästä paljon,
sun jutuista, aina kun mä katsotaan sun podcasteita näitä, niin sä nauraa sun jutulle ja sille, miten sä oot. Niin mä luulen, että sulla ja Mellulla olisi niinku viikon verran hauskaa ja selkeä Mellulla. Kyllä, siinä sellaista. Voisi vuosi olla hauskaa, mutta kyllä sitten varmaan tulisi aika juosten takaisin sun luo jo. Niin mä luulen, että se ei niinku viikkoa pidempään jaksaisi olla sun kanssa. No, mutta se ei ole kuitenkin pisin tässä porukassa. Niin. Ei, että se on niinku, että mä varmaan sillä ajattelin, että no, otetaan Renne siinä tapauksessa. No niin. Ja sitten viimeinen. Okei, viimeinen kysymys. Ja tämä oli meidän kaikkien uran loppu myös. Okei. Sanna Marin, Johanna Tukianen, Henny Harjusola. Tapa yksi, pane yhtä, vie alttarille yksi, perustele. Janne aloittaa. Kuka se on se viimeinen? Mä en edes tiedä, mikä kuka se on. Sanna Marin, Johanna joo, Tukianen. Joo. Ja no joo, molempi on pannu, joo, okei. Okay. Ja Henny Harjusola, se on se... Kuka se on? Melkein olisi parempi, jos sä vaan googlettaisit ton nimen, että mä vaan... mä en oikein osaa sanoa mitään kaunista. Ai, kuka ne on ajuakaan, kuka se on? No vittu, googlettakaa. Siis se on tämmönen... Vittu, kun mä en voi sanoa kyllä. Mikä se nimi on? Harjusola. Tässä saattaa olla Henry Harjusola. Ei se on vanhalta nimeltä, se ehkä kertoo kenellä. Ai se on tää, juu. Niin, mitä niille piti tehdä, mitkä ne jutut oli? Elikkä yhden sä saat tappaa silleen, pak, se kuolee, jos on vittu veke täältä. Yhtä sun pitää panna yhden kerran. Ja sit yhden kanssa sun pitää niin kun elää, että siitä tulee sun vaimo. Mut sun ei onneksi tarvii nussia, koska me kaikki tiedetään, että avioliitossa ei harrasteta seksiä enää. Elikkä sun pitäisi vain viettää arkisen kanssa. Eli yhtä panet, yhden tapat, yhden kanssa pienet happily ever after. Ja itsemurha ei ollut vaihtoehto. Ekstra juttu, että sun pitää olla 5-10 vuotta, sanotaan 5 vuotta hengissä, että sun 5 vuotta pitää olla. Sen jälkeen sä tappaa, 5 vuoden jälkeen sä tappaa itsesi. Mä en kyllä haluaisin lähtöisesti tappaa ketään. Mullakin on vähän sama, mulla... No sen takia tässä mielenkiintoisempaa, mutta sun on pakko tappaa joku. No okei, no sanoisin, että mikä on sun vastaus? No okei, mä aloitan, selvä. Ja tää pitää perustella kanssa, niin mä lähden nyt avaamaan tätä. Mä en oikein vielä päättänyt ihan loppuun asti tätä. Mä näin itse Sanna Marinista painajaista yksi päivä, että mä deittailin sitä. Ja se oli pahempi painajainen kuin mitä esimerkiksi mä joskus näin painoista, että mä joudun takaisin armeijaan, mä joudun vuoden uudesta armeijassa. Niin tämä Sanna Marin painajainen oli paljon pahempi. Mä olin ihan siis heräsin hiestä ja sitten kun mä näin mun alastun, mä muijasin vieressä, mä silleen, oh, thank you, Jesus. Niin mä selvästikään ainakaan halusin vedä Sanna Marinin alttarille. Sanna Marin on kyllä niin paska ihminen mun mielestä, korruptoitunut pikku huora, että mä halusin niinku sille ehkä sitten tätä niinku vähän niin kuin, se on saanut niin paljon paskaa aikaiseksi, että mä jotenkin ajattelin, että se ansaitsisi saada kasvaa paskaa. Niin mä ajattelin, että jos mulla olisi ihan helvetin iso mulkku, niin mä panisin sitä niin saatanan kovaa, että se sattuu tietysti. Niin mä oikein niin kuin väkivallan, mutta kun tämä mun tammenterholli nyt ei saa hirvettä vahinkoa aikaiseksi, niin mä valitsin sen, että Sanna Marinin mä tappasin siinä vaiheessa. Sitten olisi Johanna Tukia, niin mulla olisi enää niin kuin pane yhtä ja vielä alterille yksi. Toi voi olla aika paha, mutta mä luulen, että fuck. Fuck. Toi on kyllä, nyt tuli kyllä. Okei. Tää on nyt tilanne, missä ei voi voittaa. Tää ei. Sä otat turpaa 3 kertaa tässä, mutta no mä sanon. Aika mä päätän loppuun nyt, että mä sanon, että mä vien sen Johanna Tukiaisen alttarille. Koska sitä mä nyt varmaan vähintään halusin panna. Ja mä luulen, että se on kuitenkin vanhempi nainen kuitenkin, niin se ehkä osaa tehdä, tiedätkö, ruokaa, tai se ehkä on oppinut siivomaan. No varmaan ja... osaa, joo. Toisaalta, jos katsoo tuota Hennyä, niin se Hennykin on kyllä hyvin syönyt, niin silläkin on ihan hyvin bulkkiresepti. Niin. Mä en tiedä, mitä sellaisen massan saa aikaiseksi. Mutta mä en yrittänyt kasvaa tässä vaikka kuinka viime aikoina. Mutta kyllä mä ottaisin varmaan sitten, että Tukiaisen mä veisin alttarille ja mä panisin Hennyyn. Siinä on mun vastaus. Mä päätyisin ensin panemaan kaikkia niitä 3, jonka seurauksena mä sitten syyllisyydeksi veisin kaikkien 3 kanssa naimisiin, jolloin kaikki 3 olisi mut niin hullut, että tappaisin myöskin ne kaikki 3. Joten se olisi niin kuin täys suora sitten.
Mä hyväksyn ton vastauksen. Renne saa ton läpi. Janne. No siis, kyllä mitä jos tuota niin kuin olisi niin kuin sama henkilö, että ketä panisi ja sitten tappaisi? Mitä sä otit? Että onko se ok? Ei, kun sun pitää valita yksi jokaisesta kolmesta. Renne rikko sääntöjä jo, ja se sai nyt tämän läpi. Me joudutaan pelaamaan sääntöjen mukaisesti kai, koska mäkin pelasin. No sit mä vetäisin kyllä silleen samalla lailla kuin Timppa sanoi, että Marini niin naps. Ja sitten mä vetäisin kyllä ton Tukiaisen kanssa varmaan pitäisi sitten vaakamammot. Ja sitten tämän hyvin syöneen kanssa sitten naimisiin, että se osaa varmaan laittaa sapuskaan. Ei, kun mä valitsin toisinpäin. Mä olisin niin, muissa. Niin, joo, mutta mä otan sen lopun niin toisinpäin. Joo, okay. Se on kuitenkin nuorin heistä, vaikka nyt onkin. Niin, kato, Johanna Tukiaisella, se on kato kulunut jo, niin sehän saattaa kuolla sen 5 vuoden aikana aikaisemmin. Se saattaa tulla niin. Silloinkin niin helvetin monen omaisuus siellä. Onko sillä yhtään? Mä en todellakaan niinku seurasta ihmistä. Mä tutkittu jo nämä asiat. Okei, Toni. Täytyy kyllä sanoa disclaimerina, että tässähän ei ole hyviä vaihtoehtoja. Ei olekaan, tämä on ihan katastrofista. Jos mä perustelen, niin se mielikuva, mitä mulla on Sanna Marinista ja mitä on yhteisiä tuttuja Tampereelta, niin kyllä se menisi myös sinne kiljotiinin puolelle. Ei pystyisi, siis ei mielenterveys kestäisi, jos sen kanssa pitäisi elää. Ja että se on sitä naimisiin menosta pois kuviossa, mutta sitten taas siihen seksuaaliseen kanssakäymiseen se olisi ehkä paras vaihtoehto. Sitten, mutta en mä osaa sanoa tähän, että sitten sitä yhtähän mä en edes tiedä, mutta sen kanssa, että on näitä ensitreffit alttareilla ollut televisiossa, niin se olisi ehkä se pienin paha sitten siihen hommaan, koska niistä kahta muuta mä en niihin kahteen muuhun hommaan oikein pysty kuvittelemaan kumpaakaan. Että mutta kyllä se Marini, mitä tässä tällä hetkellä tämä poliittinen tilanne on, niin kyllä se joutaisi sinne kiljotiiniin lähinnä. Ja sitten se jättää sinne Tukiaiselle, vaikka se mikään prioriteetti olisi, niin kai se jäisi siihen se pyhdyntähomma sitten hänen kontolleen. Tukiaisesta panisit? No en tiedä, että se tai Sanna Marini, tai siitä jotain toinen toisinpäin, mutta enpä kummankaan mä voisi kuvitella menemään naimisiin, en Sanna Marinin enkä Tukiaisen, ja sitä kolmatta mä en tiedä, niin se ei voi olla huonompi kuin kumpikaan niistä kahdesta muusta vaihtoehtoista, niin silloin se jäi siihen, että se olisi sitten vaan sellainen ensitreffi alttarilla, mutta en tiedä, paha sanoa. Niin se olisi. Joo. Toi on raaka kyllä. Ei, tossa ei ole voittajia tossa hommassa. Ei ollut helpot vaihtoehdot, kyllä. Olisi ollut vielä helpompi vaihtoehto tuossa. Mutta kyllähän se kertoo nyt jotain tuossa Sanna Marinin poliittisessa jutussa, että kaikki se haluaa tappaa. Tai ei halua, mutta jos nyt pitäisi tappaa. Se olisi noista kolmesta se eka. Okei. Okay. Hei. Tällä selvä. Me saatiin tunnin verran aikaiseksi. Meidän täytyy lopettaa. Kiitokset Tonille, kun tuli linjoille, Jannelle. Kiitos. Ja Repesetä. Ensi viikolla otetaan uudestaan. Katsotaan, tulisiko Kohosen Toni taisi tulla ensi viikolla messiin. Joo, se on musta nyt tullut väkkiä. Joo, sitten pitää ottaa 4 saamuksia vielä, niin katsotaan, että me otetaan sinne messiin. Ja kiitokset kaikille. Ja ensi kertaa. Morjes.